Yhtäkkiä kaikki muut oli poissa. Jäljellä ei vaikuttanut olevan ketään. Herätyskello soi niin kuin aina, ja me kaikki noustiin kouluun. Mut ketään muuta ei ollut kotona. Koko kaupunki vaikutti autiolle. Se oli Niko, joka toi meidät yhteen. Tilanne ei aina ollut tällainen, vaan aiemmin me oltiin ainakin ihan periaatteessa tavallinen koululuokka. Joo, ja mennään nyt sitten kappaleeseen 3 seuraavaksi, mutta kotitehtävänä oli se monsuunidiagrammi. Me oltiin täällä yläasteen 9B ja koulua oli jäljellä enää pari viikkoa. Niko, olisiko sulla monsuunidiagrammin 2 ekaa tehtävää? No, ei mulla oo. Kaikki oli hakemassa eri lukioihin ja 9 vuotta yhdessä oli loppumassa. No Anssi, miten on läksyjä laita? Joo, mä oon kyllä tehnyt ne, mutta ne ei oo nyt mulla messissä. Miten niin? No kun yksi turisti tuossa matkalla kouluun, se kysyi, että missä on Afrikan suurlähetystö, ja sit mä piirsin sen sille siihen mun kotitehtävään piirsin sille kartan ja se otti sen sit messiin. Ja missä on tämä Afrikan suurlähetystö? Se on siellä ihan... Anssi. Jos olisit tehnyt läksys, niin tietäisit kyllä varsin hyvin, että Afrikka ei ole maa, vaan manner. Mutta ei toi vitu sun penskaskaan tehnyt läksyä, niin miksi mun pitäisi? No niin Anssi, nyt toi käytös riittää. Ole hyvä ja mene ulos. Jos et sä saa sun omaa penskaa tekee sun läksyä, niin miksi mun pitäisi sit niitä tehdä? Nyt Anssi ulos täältä. Sä tiedät käytännön luokassa. Noniin, mene. Joo, haista vittu. Saatana kyrpämoiset perhe. Sitä on nyt paska. Se on Ade. Ade on aina ollut kusipää. Näet sä sun siskos? Joo. Sitä on siellä. Okei. Anssi, tule takas sisälle. Anssi, tulisitko sisälle vielä? Hei, mitäs teet? Me pois. Mitäs teet? Voitko nyt mennä pois? No, menet sä. Anssi, ole hyvä ja tule sisälle. Anssi! Toi poika käski antaa sulle tän. Okei. Anssi! No, se on yksi meidän luokkalainen, mä siitä välitä. Anssi, tule takaisin luokkaan sisälle nyt. Tää oli silloin, ennen autioitumista. Kun kaikki katos, me herättiin yksin. Jokainen päivänä mä vaan hortoilin kaduille ja kuvasin.
Mä en tiedä, miten muut suhtautuu. Onks täällä ketään? Oh. Viimeistään seuraavana päivänä me kaikki tajuttiin, että me ollaan yksin. Hei! Mennään kattoo. Mitä vittua? Hiljaa. Hei, nyt lähdetään. Hei. Joo, autta vaan. Selvästi ei saa tehty.
Hei! Hei! Hei tyttö! Hei! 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 Päästä nyt sisään. Ei, älä päästä sitä! Ei, mitä tää nyt? Päästä sisään. Älä päästä sitä! Vitut paskaa. No, ei mua kiinnosta. Kyllä mä pärjään hyvin näinkin ilman teitä. Hei! Nämä patteet loppuu kohta. Jonkun pitäisi käydä hakemaan lisää tuolta K-kaupasta. No jos joku olisi hakenut sieltä kaupassa vähän enemmän pattereita ja vähän vähemmän pattereita, niin ei tarvis. Just. Iris, voit sä käydä hakemaan lisää niitä? No en mä oikein tiedä. Kui niin ei. Sä et tee mitään just nyt. No vois mä sit tehdä jotain. Mä voin mennä. Ei se ole se pointti, vaan kaikkien täällä pitää tehdä jotain. Niin, pelkät sä jotain hirviöitä vai? Mä en pelkää hirviöitä. Ei se ulkona oo oikeesti mitään. Mä oon miettinyt, että me ollaan vähän niinku Noa arkissa. No just joo, joku partajumala vei kaikki muut pois ja jätti meidät tänne. En mä sitä meinaa. Ei kun 2012. Ja 2012. 2012. Niin kuin maailmanloppu. Maijojen. Entäs ufot Veina? Oot sä nyt hiljaa sieltä, tää ei johda mihinkään. Sama mitä me tehdään. Oikeesti. Ei kun me ollaan niinku Noa, meidän pitää miettiä samalla tavalla. Siis kerätetään eläimiä. Sanotaan nyt, että Noa oli oikeesti olemassa. No sillä ei ainakaan ollut K-kauppaa tuossa nurkan takana. No kyllä sieltä kaupastakin se ruoka joskus loppuu. Mitä sä ehdotat tähän? Kuka nyt on menossa sinne kauppaan? Ainakaan osastolle. Ei kun oikeesti siis niin kuin maailmanloppu on vuonna 2012. Maijojen. No Maijojen sitten se tulee joka tapauksessa tänä vuonna.
Sä voit nyt ottaa sen noin, vaan olla ihan miten haluatkin. Tässä on mitään ei tarvitse viisauksen tässä. Nyt on mitään hyötyä oikeesti. Se on ihan sama mitä uskoo. Kyse on siitä, miten me toimitaan nyt. Noniin, eli jonkun täytyy mennä nyt tonne kauppaan hakea pattereita ja ruokaa, että me selvitään. Kuka siinä nyt on menossa? Hei, stop siihen! Hei, tää on ihan pakko päästää mut sisään. Tää on muuttunut jotain. Oikeesti. Tää on ihan pakko päästää mut sisään. Hei, se on totta. Joku seuraa meitä. Jokainen meistä on kokenut sen.